Sisko soittaa. Hei. Hei! Sisko soittaa. Moi. Tervetuloa meidän matkaan. Mun ja Iidan. Täällä pidetään hauskaa. Oh my god. Behave, woman. Ja sä oot Emma-Leeni. Ja minä olen Emma-Leeni. Hei, pitkästä aikaa. Meillä oli pieni tauko tässä. Kiva kuulla meitä ja teitä. Niin kiva kuulla itseäänkin näin välillä. Joo, omaa aikaa ollaan otettu ja mikä on ollut ihanaa, että me ei olla haluttu lähteä pusertamaan näitä jaksoja, että tuli vaan kummallakin semmoiset elämäntilanteet, että nyt on ihan hyvä hetki ottaa vähän happea tähän niin kuin podcastiin, että se täytyy pysyä meillä sellaisena niin kuin iloisena ja mukavana asiana, että harrastuksena kuitenkin tätä tehdään, niin silloin mennään myös niiden muiden asioiden ehdolla. Näin on. Hei, tässä jaksossa siis vähän meidän kuulumisia, mutta sitten myöskin tästä oman ajan tärkeydestä ja kuinka me voidaan vaikuttaa siihen, minkälaisia asioita me ollaan otettu itse omaan elämään ja arkeen, asioita, jotka antaa meille sitä omaa aikaa ja miten me otetaan muita ihmisiä siihen mukaan. Mä oon tosiaan siis palannut töihin, eli mun vanhempainvapaa päättyi tuossa pari kuukautta sitten ja palasin työmaailmaan ihan sitten täysillä tunneilla, että ei ole mitään sellaista niin kuin osa-aikaisesti, vaan ihan full boost. No miten se on mennyt? Se on mennyt hyvin, että paljon on opettelua, koska elämä on muuttunut. Se on vaan faktaa. Siellä on semmoinen ihana pikkuja aina mua odottamassa kotona, kun mä pääsen töistä kotiin. Ja siinä on se enemmän, että kun se työaika loppuu, niin mä oon aina kiitos, hei! Että mä en jää tähän ylitöitä tekemään, että se on ihanaa mennä sitten sinne kotiin. Ja siellä on sitten kaikki muut asiat, mitä täytyy tehdä ehkä enemmänkin kuin sitten ollut aikaisemmin ennen pikkueetä, että täytyy olla ihanaa olla enemmän läsnä siinä toista varten ja sitten parisuhteestakin täytyy pitää huolta. Niin. Paljon on muuttunut, mutta on ollut ihanaa palata töihin. Mä tykkään tosi paljon mun työstä, mikä on todella tärkeää, että sitä pitää, että se on mulle sitä omaa henkistä kasvua samalla, että kun mä pääsen tekemään töitä. Ja on tosiaan, koska sehän olisi liian helppoa, että olen vain palannut töihin, niin aloitin sitten salilla käymisenkin, eli aamuisin täytyy käydä saa käydä salilla, mutta se on ollut ihanaa, koska se on ollut mulle sitä omaa aikaa, ja se on ollut ihanaa, että kun käy aamusalilla, että kun pikkue on vielä nukkumassa, kun mä lähden sinne aamusalille, että mulla ei tule sellaisia oman tunnon tuskiakaan, koska hän tietää, että hän on nukkumassa. Että siksi mä haluan mennä siihen aamusalille, koska sitten kun töistä pääsee kotiin, niin sitten siinä on enemmän sitä aikaa yhdessä. Koska jos mä menisin työpäivän jälkeen salille, niin sittenhän se olisi siitä meidän yhteisestä ajasta taas pois. Mutta joo, tosiaan salilla käymisen on aloittanut ja se on sitä ehkä aina sen niin kuin päivän aloittamista kanssa siinä samalla. Pääsen olemaan niiden omien ajatuksien kanssa, kaikkien niiden hullujen, mitä tuollakin aina päässä liikkuu, niin pääsee käymään niitä siinä sitten läpi. Ja välillä opettajat ei tarvitse ajatella mitään, mutta se on ollut ihanaa, aivan ihanaa, että on kyllä nauttinut siitä. Tekee hyvää. Niin kuin liikunta ylipäätänsä, niin tekee hyvää kyllä kropalle ja mielelle. No hei, tämä on ihan mahtavaa ja siis iso elämänmuutos ja kaikki muuttuu, mutta sitten, että sä oot kuitenkin ottanut sitä omaa aikaa ja semmoisia uusia asioita, jotka on tärkeitä sulle, niin toi on tärkeää. Mulla on tuolla saralla nyt semmoinen uusi vaihe elämässä kanssa, koska mä huomasin, että tämän uusimman leikkauksen myötä, niin mä pystyn juokseen. Niin tää on ollut sellainen, mä oon ihan intopinkeinen juossut tuolla Kellokosken pikkupolkuja, yrittänyt himmalla, että en innostu siitä liikaa, koska tykkään innostua asioista. Eli silleen, että annan kropan palautua ihan rauhassa niin kuin pitkän aikaa, koska kyllä siinä on kroppa ihmeissään, kun ei ole 16 vuoteen päässyt juoksemaan, tekemään sitä mitä siinä pitää tehdä, niin se ei ole päässyt sitä tekemään.
niin siinä on paljon opettelua, mutta hieno asia tämä, että mitä se leikkaus tekee, että nyt mä pystyn juoksemaan. Tästä tuli vielä, että run Forest, run, kun sekin, että sä sait ne uudet lenkkitossukki ja sitten sä lähdit niinku juoksemaan ihan innoissas. Siis joo, ja näillä tossulla on iso vaikutus. Siis mulla on tällaiset kuin Nike 270 Air Max tennarit, niin nämä yhdistettynä tämä tehty leikkaus, niin wow. Ja se on ollut hienoa, koska säkin oot tykännyt siitä juoksemisesta, että sä pääsit sitten tekemään, mutta niin kuin mä oon sitten sulla sanonutkin, että täytyy vähän toppuutella. Että pikkuhiljaa lähtee siihen sitten mukaan, ja juoksu varsinkin se on aikamoinen shokkireaktio kropalle, että siihen ei niin voi vaan lähteä sitten suorinta juoksua. No mutta tässä tämmöisiä nykyhetken juttuja, ja oikeastaan vielä ajankohtaisempi asia. Siis me ollaan tämmöisellä mökillä Vierumäellä, ja just tuossa meidän pikkuveli kävi laittamassa puita lisää saunaa, ja me ollaan tämmöisen saunaan tämmöisessä pienessä oleilutilassa, ja siis me ollaan täällä viettämässä omaa aikaa ja laatuaikaan sisarusten kesken, niin että meidän äiti on täällä myös mukana, ja tästä kaikesta kiitos Emma-Leille, joka antoi tämän meille joululahjaksi, että ensi vuonna syksyllä tai kesällä, miten se oli, että mä hoidan meille mökin ja me mennään sinne kaikki yhdessä. Meillä on tällainen tilanne ja nyt tässä siis odotellaan, että sauna lämpiää ja paljon lämpiää ja kohta mennään uimaan ja täällä ollaan. Kyllä, vietetään laatuaikaa perheen kanssa. Tämä oli tosiaan, kun pikkuja syntyi. Totta kai muutenkin on ollut se, että mikä on tärkeää, niin on ne ihmissuhteet ja tullut enemmän tietoisemmaksi, kun ikäkin tulee, että mikä elämässä on tärkeintä. Niin sitten pikkujen synnyttyä niin tuli enemmän se, mikä on tärkeää. No on se perhe ja ystävät tietysti meillä jokaisella, mistä muodostuukaan sitten se perhe. Se ei tarvitse olla ne verisukulaiset. Sitä perhettä se voi olla verisukulaiset. Mutta siis joo, ja sitten mä ajattelin, että miten voikin olla, että se on tuntunut meillä mahdottomalta saada kaikki 4 sisarusta edes niinku saman katon alle. Aina kun on ollut jotain synttäreitä, hautajaisia, mitä muita häitä, niin että me ei olla saatu kaikkia paikalle, niin mä ajattelin, nyt sitten, että sovitaan päivä. Ja tää oli todella tärkeä juttu meille jokaiselle. Tuossa oli heti perjantai-iltanakin, kun tähän saavuttiin, niin oltiin jo, että ei vitsi, pitäisi sopia seuraava viikonloppu jo ensi vuodelle. Että tästä tulisi meille semmoinen jokavuotinen juttu, että me tarvitaan tätä, että siinä ei ole niitä, äitikin sanoi kivasti, että ei ole rooleja. Me ei olla kumppaneita, me ei ole äitiä, isiä, mummua. Kaikki ne on poistettu siitä, että me ollaan ihan vaan nyt se äiti ja lapset. Omia itsejämme ja päästään ajan kanssa vaihtamaan kuulumisia ja ajatuksia tästä hetkestä ja sitten myös sieltä menneestä. Että äiti toi nyt tullessaan sitten paljon meidän historiaan liittyviä kuvia ja materiaaleja ja silleen, että hei, kattokaa näitä, että mitä haluatte säilyttää ja ottaa mukaan, että nyt vähän tämmöistä niin kuin konmaritusta näissäkin ja meillä on aivan ihania hetkiä. Mutta mikään tällainen ei se tule järjestämättä. Ja kyllä, aikuisilla ihmisillä kaikilla on omat kalenterit ja menot, mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että tärkeille asioille löytyy aikaa, jos on se halu. Ja sitten se halu tulee myös siitä, että laitan tarpeeksi ajoissa päivämäärät ylös. Mutta se lähti siitä, että sä teit sen, että hei, mä oon ostanut teille lahjaksi tämän mökin, että nyt tämä mökki kiitti. Ihana pikku mökki meille kaikille. Vuokralle. Että siitä se lähti, että nyt niinku pitää löytää se yksi viikonloppu, jolloin kaikki pääsee. Ei tekosyitä. Ei tekosyitä. Tuossa tosiaan niin kuin mainitsit noista, että äiti toi niitä kaikkia ihania muisteluita meille, niin pakko mainita. Äiti oli tehnyt yhtenä jouluna meistä jokaisesta 20 asiaa, mitkä on, miten se olikaan, 20 asiaa, mikä kuvastaa meitä.
Joo, ja äiti luki ne tuossa sitten meille ääneen, ja sitten me piti vielä arvata, että kenestä on kyse. Siis, ja sitten se oli niin kiva, että ne, mitä oli ne asiat, niin ne edelleen pitää paikkansa. Niin, siis me ollaan lapsia, kun äiti on tämän tehnyt, ja hän pohjusti sitä näin, että silloin oli taloudellisesti vaikeeta. Siis meidän vanhemmat, eli hän ja meidän isä oli eronnut, ja että oli taloudellisesti vaikea joulu, ja hän niin kuin halusi antaa jotain tämmöistä myös niin kuin aineetonta lahjaa, ja kirjoitti nämä asiat, eli 20 asiaa meistä kustakin positiivista, hienoa arvostettavaa piirrettä, ja lukin ne tuossa uudestaan, ja kyllä, siinä tuli tippa linssiin. Joo, ja tää oli semmonen taas, että mitä toivoisi, että täytyy muistaa pikkujenkin kanssa, että sanoo joskus nää sitten hänelle, ja se voi olla tolleen lahjana, että mä olen kirjannut nyt nää ylös, että mitä mä olen huomannut, mitä sussa on näitä hienoja asioita ja piirteitä. Ja siinä oli näitä meillä fyysisiäkin puolia, mutta myös sitten niitä henkisiä puolia ja sitä osaamista, että se oli todella kattava, mitä kaikkea siinä oli. Oli, ja juuri hurjaa siinä oli se, että kuinka ne ominaisuudet, joita meissä on edelleen vahvimpina, että ne on näkynyt jo niin nuorena. Joo, kyllä. Niin kuin voisi katsoa vähän kuvista ja vähän kaikesta, kyllä me tiedetään kanssa, kun on ollut lähipiirissä lapsia, että se luonne rupeaa jo siellä näkyy, ja sitten ne näkyy edelleen siellä sitten aikuisena, niin se on todella mielenkiintoista, että miten siinäkin jo tulee se vahva persoona näkyviin, ettei se sitten hirveämmin muutu. Mutta tästä justiinsa aasinsiltana takaisin, otetaan se aasi takaisin toiselle puolelle ja se oma aika. Ei me olla näitäkään asioita päästy tässä käymään läpi, jos me ei oltaisi otettu tätä omaa aikaa tähän hetkeen, koska meidän isoveli kanssa tuossa sanoi, että ei tällaiseen olisi ollut aikaa. Käydään tässä jotain kortteja läpi ja sitten niitä luokkakuvia, mitä tuossa olikaan, niin ei meillä olisi arjessa aikaa käydä. Tai sitten se, että jos sulla olisi aikaa, mutta sitten sä et pääse ehkä sellaisten ihmisten kanssa käymään niitä muisteluita läpi, ketkä pystyy samaistumaan siihen, että vaikka sä kävisit kumppaninkin kanssa noita muistelut läpi, niin se ei ole sama. Se on enemmän vaan, että sä tiedotat hänelle. Kato, tällainen mä oon ollut lapsena, tällaisen kortin mä oon saanut lapsena. Ja yrittää selittää, että tää oli mun paras kaveri, keneltä mä oon saanut tällaisen. Niin ei siinä ole sitä samaa tunnesidettä siihen muistoon. On huikeita hetkiä koettu täällä, mutta mitäs jos mennään muuten tähän niin kuin oman ajan ottamiseen arjessa ja elämässä, niin semmoisia keinoja ja työkaluja, mitä me ollaan löydetty, niin joo, mulla ehkä kans toi sali on ollut sellainen, että nyt kun sen on voinut ottaa taas uudestaan arkeen, niin kyllä mä koen, että siinä niin kun pääsee niin kun itsensä ääreen ja katsoo vähän sisäänpäin. Ja mä tykkään tosi paljon kuunnella podcasteja ja äänikirjoja ja sillä lailla niin kun saan sellaista ihanaa omaa aikaa ja vahvistusta omilla ajatuksille. Mutta sitten tämmöisetkin asiat me jaetaan molemmat tää, että vaikka kirpparilla käyminen on sellaista ihanaa omaa aikaa. Joo, mä tykkään tosi paljon kirpparilla käymistä. Se on ehkä tullut taas tälleen myöhemmällä iällä. Ja ehkä se niin kuin luonto on tullut enemmän, ehkä niin kuin ymmärtää paljon paremmin tätä, että meidän tekemisillä on tosi paljon merkitystä. Nyt mä hyppään ihan toiseen laitaan, mutta siis senkin takia, että minkä takia olisi tosi tärkeää, että me kaikki käytäisiin siellä kirpputoreilla. Mutta siis se, että vaikka tälleen voisi ajatella, kun on lapsia, että eihän sulla varmaan ole aikaa käydä tolleen kirppari, mutta minä olen ottanut kanssa sen oman ajan. Ja siis se voi olla ihan vaan, että menee vaikka 20 minuuttia. Että menee sinne hetkeksi pyöriin, mutta se on ihanaa käydä siellä. Mitä kaikkea sieltä sitten löytyykään semmoisia perusjuttuja, mutta siellä voi antaa sen niin kuin oman mielikuvituksenkin lentää, koska sitten, että se kirppaili tavalla, se voi ihan niin kuin ääripäästä toiseen, mitä kaikkea sieltäkin löytyy. Niin ja siis siellä vaihtuu ne tavarat joka viikko. Siis sehän on semmoinen aarreaitta. Joo, kyllä. Ja oikeasti, jos niinku mietityttää, että ei halua vaikka käytettyjä vaatteita käyttää, sieltä löytyy ihan uusiakin vaatteita. Minä tiedän, koska myyn myös välillä niin. Vaatteita kirpparia, koska se on ihan lappujen kanssa vaatteita. Niin, mutta sama. Itsellä on ollut myös jossakin vaiheessa, että on myynyt sitten ihan niitä uusia vaatteitakin siellä. Et sen takia sitten tekee hyviä löytöjä. Mutta joo, se on kivaa kyllä sellaista niin kuin tekemistä. Kyllä.
Sitten mulla oli tässä toinen, mä olin sellaisessa taiteilija-ateljeessa viikon, tai siis mulle oli se viikoksi, mutta mä en siellä ihan niin kauan sitten lopun peleissä ollut. Mä vähän spoilasin tämän jutun, mutta se oli mulle tärkeää niin kuin viettää aikaa ihan itseni kanssa, omien ajatusten kanssa. Ja ihan niinkin siis, että kumppani ei ole mukana, vaan että saa olla ihan yksin. Koska oli semmoisia asioita, joita oli tullut elämään, vaihtoehtoja työuraan ja niitä piti ihan tosissaan miettiä. Ja antaa sen ajatuksen oikein syventyä ja laskeutua sisimpään ja miettiä, miltä se näyttäisi. Ja tykkäisikö mä siitä oikeasti vai viekö tämä innostus nyt mua vaan niin kuin siihen suuntaan. Se yksin olo, se rauha, ihan täysin yksin, niin mä havahduin siihen, että tämä on aika lahja, mutta pitäisi olla mahdollista kaikille ja aina, että oli lapsia tai vastuutehtäviä kuinka paljon tahansa, että olisi mahdollisuus olla yksin välillä jossain, ihan luonnon ääressä niin kuin oikein luksuksen luksusta, koska sä oot siellä luonnossa ja vain omien ajatusten kanssa. Et mulla ei ollut radio päällä tai TV päällä, ei mitään tällaista. Et siellä mä olin kalliolla, kuuntelen kun aallot lyö kallioon ja rantaan ja mä oon siinä intiaaniviltilläni kahvikupin ja aamupuuron kanssa ja poppikoira haistelee tuulta ja käy välillä uimassa, kuten itsekin. Ja on vaan se ulappa, on vaan se vesi, on vaan se tuuli ja rauha ja hiljaisuus. Joo, ja sitä hiljaisuutta ei tarvitse pelätä. Se voi välillä arjessa ollakin, että kun tottuu siihen vilskeeseen, meluun, hälyyn, niin sitten, että sitä hiljaisuutta ei tarvitse pelätä, että rupeaa soimaan korvissa, niin ehkä jää hyvä aikakin rauhoittua. Mutta sulla oli myös sitten se hyvä, minkä takia sä et ollutkaan siellä ihan sitä viikkoa, että tuli vähän niin kuin, että no niin, nyt mä oon saanut tässä sen jo oman aikani täytettyä ja mulla on ikävä koti. Just näin. Näin siinä kävi. Ja se, mitä mä kävin siellä miettimässä on, kun olin saanut mielenkiintoisen työtarjouksen ulkomailta, joka olisi vaatinut sitä uudelleen sijoittumista kokonaan, niin siellä mä olisin, että ei, mun koti on siellä, missä mun rakas on ja voin matkustaa, voin liikkua paljon, mutta ei kokonaan uudelleen sijoittuminen on nyt mahdollista. Ja hei, rakas, mä tuun kotiin. Mutta mun piti käydä se ihan itseni kanssa siellä läpi. Mä sain, koska kerroin tästä ihmisille, niin sitten mä sain puolesta ja vastaan niitä kannustavia kommentteja. Niin mun piti mennä ihan omien ajatusten pariin siitä asiasta. Ja sen se teki. Ja vaikka mulla oli se viikoksi se koko paikka, niin mä olin siellä 2,5 päivää. Mutta se tuntui pidemmältä aikaa. Joo, pakko sanoa, siis mä taisin olla niitä, ketkä kannusti siihen, koska se on ollut myös osa sua, että sä oot matkustellut todella paljon ja sulla on niinku kansainvälistä osaamista. Mutta sitten se, että niin joo, että niin kuin me kaikki me muututaan elämässä ja meillä on erilaiset tarpeet, niin että nyt, että säkin oot pystynyt kuuntelemaan sitten itseäsi, että niin, mä en itse asiassa enää koe, että mun tarvii mennä tuolla pitkin maailmaa enää, ja koska nyt sulla on se todella tärkeä kotipiste, missä sä haluat enemmän olla lataamassa niitä akkuja. Niin, ja miksi sellaista hyvää sitten päästään menemään? Ja se oikeastaan ei se, että päästään menemäänkään, vaan enemmän, että mä haluan, että mulla on se. Ja se, että minkälaista se olisi se elämä siellä, että siellä mulla sitten on se asunto yksin. Siellä mä sitten oon kotona yksin. Onhan kavereita ja kaikkea muuta työkavereita ja se yhteisö siellä, mutta ei. Se kaikki muuttuu, jos mä lähden. Ja taas palataan siihen, minkä takia elämä on, tai miksi voisi ajatella, että miksi elämä on tärkeää, niin on nämä ihmiset tässä ympärillä. Minkä takia tämä podcastin tekeminen sun kanssa, että pääsee enemmän viettää aikaa yhdessä ja tehdä tätä, mistä me kumpikin tykätään, höpöttää. Höpötetään yhdessä. Höpötetään ja hei, onko siellä ketään kuulolla? Heiluta nyt, jos kuuntelet. Ei kuulu heilutusta. Hei, tuolla näkyy heilutus. Hei.
Ihan parasta. Mitäs muuta vielä omaan aikaan? En mä tiedä. Mä sanoisin vaan, että sitä pitää ottaa, sitä pitää laittaa kalenteriin. Mulla on joskus ollut kalenteri niin täynnä, että mä oon ymmärtänyt sen, että tämä täyttyy koko ajan, ellei mä laita tänne kiinteät vaikka lounasajat ja sitten jotain hämypalavereita. Sille, että ihan vaan, että se ei täyty se kalenteri. Myös viikonloppuun voi laittaa kalenterimerkinnän, vaikka ei siinä olisi mitään. Jos tarvii tyhjää aikaa, niin pistää, että on varattu. Joo, ja niin kuin meillä on ollut isojen kanssa, on ollut ne hanipäivät. Samalla tavalla. Eli sinne vaan sitten semmoinen niin kuin päivä, että milloin ei oteta kehenkään muuhun ihmiseen yhteyttä. Se on hanipäivä. Ja nythän tämä on tämmöinen hanipäivät, kun sitten siihen on pikkueegi tullut sitten samaan katraaseen, niin se on meidän päivää yhdessä. Kyllä meillä on itsellä valta siihen, miltä meidän päivät, viikot, kuukaudet ja vuodet ja elämä näyttää. Meillä on kaikki valta. Käytä sitä. Käytä valtaasi. Käytetään valtaamme. Joo. Muistetaan, mikä on tärkein, se olet sinä. Ai että, ihana. Hei, tähän me voidaan lopettaa tämä meidän tämänpäiväinen oma-aikajakso. Kiitos kaikille kuulijoille. Ja hei, kuulkaa, siis ensi jaksossa on sellaista asiaa, että oksa pois omenapiirakasta. Kyllä. Ja lehdet. Joo, ja lehdet kans. Joo, eli puhutaan vähän henkisyydestä, uskonnosta ja siinä on kuulkaa tavaraa täydeltä laidalta. Joo, ei nyt tarvi ihan pelotella, mutta joo, tuutte kuuleen, että minkä takia se on ehkä meille niin tärkeä jaksokin sitten, kun puhutaan uskonnosta ja henkisyydestä. Se on meille todella, todella tärkeä. Ja pakko sanoa, että me ollaan jopa vähän mietitty, että halutaanko me julkaista, voiko tämä todella paljon jakaa mielipiteitä. Joo. Katsotaan ja mielellään sitten kuullaan niitä kommentteja. Kyllä, mutta me ollaan taas back in business. Täällä kuulkaas tehdään tuoretta tavaraa teitä varten. Ja katsotaan, miten tosiaan tämä, miksi näitä sanotaan nyt, näitä kausia, että miten me aiotaan tämä meidän ensimmäinen kausi tulla sitten päättämään. Tullaan tekemään tässä muutamat jaksot vielä ja sitten katsotaan, tuleeko niin, season 2. Season 2. Mutta näin mennään meidänkin kun omaa elämää ja aikaa joustavasti kunnioittain, mutta ihana olla tässä nyt taas tekemässä uutta materiaalia ja toivottavasti olette siellä kuuntelemassa. Yes, kiitos teille. Hei, jos tässä jaksossa oli kenties jotain, mistä itse tykkäsit tai ajattelit ehkä mun kaveri tai sukulainen tai perhe tai naapurikoira tykkäisi tästä, niin jaa, tää jakso. Joo, kutsu mukaan leikki! Leikki mukaan, moi moi!